PHP osa 1. Eli katsotaanpa vähän, mikä on tämä serveripuolella käytetty ohjelmointikieli nimeltä PHP. Eli sehän nykypäivänä on tuollainen rekursiivinen akronyymi. PHP Hypertext Preprocessor. Aiemminhan se oli Personal Home Pages, mutta se on tuossa sitten myöhemmin muutettu. PHPtä ei siis ajeta selaimessa, toisin kuin JavaScriptia. Se koodi suoritetaan palvelimella. Ja 20 vuotta vanha tuo PHP nykyään. Ensimmäiset versiot 1 ja 2 oli lähinnä Perl-kirjastoja, että niistä ei, ne ei ollut oikein omia ohjelmointikieliään suoranaisesti. Versioiden 3 ja 4 myötä se kieli lähti niin kuin ihan omaksi ympäristökseen, ja versio 4 oli sinänsä jo aika pätevä oma kieli. Siinä oli muun muassa suht toimiva oliomalli. Kolmosessa sitä nyt ei suoranaisesti ollut, se oli käytännössä vitsi. Nelosessa oli omanlaisensa kuitenkin hyvä. Vitosen myötä se sitten vähän muuttui. PHP on erittäin kattava dokumentointi tuolla PHP-netissä. Sieltä löytyy kaikki kielen nyanssit kyllä hyvin tarjolle. Vitosversio kielestä tuli jo yli 10 vuotta sitten. Se muokkasi oliomallia ja sitten siitä eteenpäin. Siihen on tullut tietysti kaikkea muuta pieniä parannuksia, ja tällä hetkellä uusin versio on 5.6, ja se löytyy noin niin kuin palvelimilta asennettuna. Jos jotain web-hotellia käyttää, niin siellä varmaankin 5.6 pörrää. Versio 7 on työn alla, se valmistuu ehkä jo tässä kuussa, lokakuussa 2015, mutta kuitenkin tässä nyt syksyn mittaan pitäisi olla 7 tulla ulos. Kutosversiota ei koskaan julkaistu. Amazonista voi käydä tilaamassa kirjoja, joissa mainitaan, miten PHP 6 pitäisi koodailla. Mutta PHP 6 ei ole olemassa, PHP 6 muuttui muistaakseni 5.3. Samoin tämä versio 7, se voisi olla ihan hyvin 5.7, mutta sen nimeksi äänestettiin 7. Mikä on sinänsä ehkä ihan hyvä, että vähän hypätään välillä uuteen versionumeroon. Mutta se ei ole mikään kovin mullistava kuitenkaan, ja taaksepäin yhteensopivuutta ei rikota ja niin päin pois. Paitsi nyt tietysti joissain joitain vanhoja juttuja poistuu, niin kuin aina uusien versioiden myötä. PHP on selkeitä plussia, eli se on suht helppo käyttää, oppia. Se syntaksi ei ole mitenkään vaikea. Et jos nyt Pythonia, C, ehkä Java on opittu, niin ei PHP tuo mitään, niin kuin todellakaan mitään vaikeaa siihen lisäksi. Syntaksi on hyvin samanlainen kuin C, C++, C. PHP-koodia voi sisällyttää HTML-koodin sekaan, se ei ole mikään ongelma. PHP on erittäin laajasti käytetty, yksi maailman suosituimpia ohjelmointikieliä. Ja dokumentaatiota löytyy, eli tuo PHP-netti on erittäin loistava dokumentaatiopaikka. Stack Overflowsta löytyy vaikka kuinka paljon kysymyksiä ja vastauksia. Ja sitä kautta se on niinku kielen parissa ei jää yksin. No, miinuksia on sitten, vaikka se kieli on helppo, niin sehän ei tarkoita, etteikö virheitä voisi tehdä. Eli PHP:ssä on tietysti omat juttunsa, missä on helppo tehdä virheitä, ja sitten niiden virheiden löytäminen onkin ihan hirvittävän vaikeeta ehkä välillä. Ne on tiettyjä epäloogisuuksia, eli sellaista 90-luvun taakkaa, eli kun se alun pitäen oli sellainen funktiokirjasto vaan, niin sitten niiden funktioiden nimet, parametrit on vähän sellaista niin kuin 90-luvun juttuja, ja sitten taas 2000-luvulla on tehty vähän eri tavalla, että siinä on mun mielestä vähän sellaista epäloogisuutta, mutta niiden kanssa oppii elämään. Syntaksi. Eli PHP-koodi sijoitetaan aina tuollaisten pienempi kuin kysymysmerkki PHP ja kysymysmerkki suurempi kuin täkien väliin. On olemassa myös tuollaiset lyhennetyt muodot, joista jätetään se PHP-sana pois. Ja tuolla PHP-inistä voi määrittää, onko tuollainen lyhyet muodot käytössä vai pitääkö käyttää pitempää muotoa. Jos tiedostossa on vain PHP-koodi, niin tuo päättävä täki tulisi jättää pois. Eli sitten jos meillä on tälleen PHP-koodi ja HTML-tiedoston seassa, niin silloinhan toi päättävä täki on pakko olla, koska muutenhan nämäkin täällä lasketaan tuohon PHP-koodiksi. Ja on olemassa sitten myös tuollainen tarkennin PHTML, joka kertoo, että siinä tiedostossa on sekä PHP-tä että HTML-koodia sekaisin. PHP
tiedostossa, siis .php:ssä voi myöskin olla kyllä sekaisin. No, kommentteja, eli PHP-koodissa, niin kuin kaikissa muissakin ohjelmointikielissä on, ja koodeissa on olemassa tapa kommentoida koodia, eli PHP:ssä toimii nämä ihan perinteiset yksirivinen kommentti kahdella kautta viivalla ja monirivinen kommentti kautta viiva tähti kautta viivalla. Sen lisäksi myös tällainen skriptikielistä Pythonista tuttu risuaita kommentti toimii. Sitten kaiken koodinhan ei tarvitse olla yhdessä tiedostossa, eli sitä koodia tietysti voidaan jakaa useampiin tiedostoihin. Esimerkiksi jokaisesta luokasta voidaan tehdä oma tiedostonsa, niin kuin yleensä tapana on. Ja niitä muita kooditiedostoja voi sitten sisällyttää siihen toiseen kooditiedostoon neljällä eri tavalla. Eli meillä on include-tiedosto, require-tiedosto, include-once-tiedosto ja require-once-tiedosto. Eli näissä on sitten sellainen ero, että jos käytetään requirea, niin se heittää virheen, jos sitä lisättävää tiedostoa ei ole olemassa. Mikä on tietysti ihan fiksu juttu, että jos meiltä joku luokkatiedosto puuttuu, niin se ohjelma-ajohan ei voi silloin todennäköisesti päästä loppuun asti, eli silloin me lopetetaan se suoritus. Sitten noin include once ja require once, ne funktiot eivät sisällytä tiedostoa, jos se on jo sisällytetty. Eli toi require once on se, mitä nyt periaatteessa kannattaa käyttää. Eli nämä on vähän, omasta mielestä vähän tauhkaa nuo muut. PHP on löyhästi tyypitetty kieli, mutta sillä nyt on kuitenkin sitten 8 erilaista tietotyyppiä. Eli meillä on boolean, true, false, integer eli kokonaisluku, float, liukkuluku, string, merkki, on array, taulukko, object, olio, null, arvoa, jota ei määritelty, ja sitten on resource, joka voi olla niin kuin jonkunnäköinen ulkoinen resurssi, esimerkiksi tietokanta tai yhteys. Sitten tullaan tällaiseen, mikä on PHPlle tyypillistä, tietysti ei ole ainut kieli, mutta se on kotoisin sieltä Perlia, Unix, shell-skripti, maailmasta tuo dollarimerkin käyttö, eli muuttujan nimen alkaa aina dollarimerkillä, se kertoo, että se on muuttuja. Se on PHP:tä. Ei ole paharasti. Tosiaan löyhästi tyypitetty kieli, eli me voidaan määrittää, että x on ensin stringi, ja sen jälkeen heti perään, että se x on integer. Tämä on täysin validia koodia. Siinä se tuon x:n tietotyyppi muuttuu stringistä intiksi. Merkkinoja voidaan määritellä kolmella eri tavalla, eli heittomerkkien sisälle ja lainausmerkkien sisälle. Ja sitten tällaisella syntaksilla, jossa me laitetaan kolme pienempi kuin merkkiä ja sitten jonkunnäköinen merkkiona kertomaan, että tästä alkaa merkkionan muodostus ja sitten se merkkionan muodostus loppuu siihen samaan merkkionaan ja puolipisteeseen tässä kohtaa, tässä ennen tätä jälkimmäistä merkkijonoa, niin siinä ei saa olla mitään välilyöntejä, ei tabulaattoria eikä mitään. Tuossa välissä on sitten se stringi. Näiden heittomerkkien ja lainausmerkkien ero on se, että jos me kirjoitetaan tänne sisään muuttuja, niin tässä heittomerkkien tapauksessa tämä on pelkkää merkkijonoa ja tässä lainausmerkkien tapauksessa tähän tulee se muuttujen arvo. Eli mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Meillä oli tämä meidän index PHP täällä, eli me voidaan laittaa name on Erno, osaan jopa oman nimen kirjoittaa. Ja nyt jos me vaihdetaan tähän worldin tilalle toi name, ja nyt meillä on siis käytössä lainausmerkit, niin nyt tänne lukee Hello Erno. Jos me vaihdetaan tänne heittomerkit, niin nyt sinne ei tule sitä, vaan sinne lukee ihan se, niin kuin se stringi on sinne kirjoitettu. Noin lainausmerkit monessa suhteen aika kätsyt. Eli nyt sinne tulee taas tuo Erno. Mitäpä muuta? No, muuttujat voi olla tällä, eli meillä voi olla string 1 muuttuja, jossa on stringi 1, sitten meillä on number 1
muuttuja, jossa on integer 1, ja sitten meillä on string 5, jossa on stringinä kirjoitettu 5. Ja jos me käytetään lasku, muita operaattoreita, operaatioita, tietyyppiä muutokset tehdään automaattisesti. Eli jos me lasketaan nämä kaksi yhteen, eli stringi ja integer, lasketaan yhteen, niin 1 plus 1 on 2. Toi stringi muuttuu automaattiseksi numeroksi. Sitten jos yritetään laskea tuota number 1 ja string 5 ja yhteen, niin sitten tulee 1 plus 0, koska tästä ei pystytä muodostamaan numeroa. Siihen ei tällaisessa tapauksessa tekoäly riitä. Eikä se välttämättä olisi tarpeellista, kai se välttämättä oikeasti kerro, että se on numero, se voi olla vain jotain muuta. Tietotyyppiä voi muuttaa tietysti myös itse. Eli tuossa meillä on stringissä desimaaliluku, se voidaan kastata intiksi, tai sille voidaan tuolla setType-funktiolla määrittää, että se on integer. Ja tässä tapauksessa, kun se menee intiksi, niin se tietysti pyöristyy 14, koska sieltä leikataan vaan loppu pois. Sitten voidaan tehdä tällä tavalla, eli asetetaan stringimuuttuja name, joka on tyhjä, stringimuuttuja hello, joka sisältää sanan name, ja sitten käytetään kahta dollarimerkkiä, eli me sijoitetaan tämän hello-muuttujan sisältämän stringin nimiseen muuttujaan tuo string, eli tässä tapauksessa Timo, ja se menee siis tuonne name-muuttujaan. Eli nyt kun me tulostetaan ulos toi hello, sitten sen helloun sisältämän stringin sisältämä muuttuja, ja sitten se vielä se name-muuttuja, niin sieltä tulostuu ulos name-timo kautta Timo, eli tuolla pisteellä pystytään naittamaan merkkijonoja yhteen. Sen lisäksi PHP toimii viittaukset ihan samalla tavalla kuin C++ssa, eli et-merkillä voidaan luoda viittaus, eli ref on nyt viittaus tuohon name-muuttujaan, jossa nyt siis oli tässä kohtaa, siellä lukee Timo. Sitten me tuohon ref-muuttujan arvoksi määritetään Antti, jolloin name-muuttuja on sijoitettu Antti, koska tämä ref viittasi tuohon name-muuttujaan. Stringejä voidaan käsitellä useilla apufunktioilla. Eli esimerkiksi substring, sillä voidaan ottaa osa siitä merkkijonosta, eli kerrotaan merkkijonon, sitä aloitus ja pituus. Eli tässä on ensimmäinen tapaus, ABCDEF on se merkkijono, tähän siis tietysti voi laittaa muuttujen nimenkin. Ja lähdetään kohdasta 1, eli se nollas kohta jää pois, ja koska ei anneta pituutta, niin mennään loppuun asti. Sitten lähdetään nollasta ja mennään 4 pykälää, eli 1, 2, 3, 4, tuo D ei tietysti tule enää. Kun D:hän siis tulee mukaan, siis kolmas alkio tulee mukaan, mutta neljättä alkiota ei tule enää mukaan. Elikkä E:tä. Ja jos laitetaan aloituspaikaksi miinus ykkönen, niin lähdetään lopusta päin, eli se mennään yksi pykälä, joten otetaan sieltä vaan viimeinen kirjain, eli F. Join tai implode, eli siis PHP:ssa on useita tapauksia, meillä on kaksi funktio toinen alias toiselle, eli näillä pystyy liittää taulukon kenttiä merkkiön, onko meillä on taulukko, last name, email, AA, phone, tällaiset stringit löytyy taulukosta. Lisätään se tuolla implodilla, se toi äsken määritetty taulukko, ja kerrotaan, että pilkulla erotetaan, eli tämä comma separated sisältää nyt sitten last name, email, phone. Se on siis stringi, jossa noi elementit on pilkulla erotettuna. Expo tekee päinvastoin, eli se räjäyttää stringin taulukoksi, eli tässä me pizza stringi paukkaistaan poikki välilyönnin kohdalta tuohon pieces-taulukkoon, eli tämä toimii ihan samalla tavalla kuin esimerkiksi Pythonin split. Lisää stringejä, eli jos meillä on mystring abc ja etsitään sieltä b-kirjainta, niin strpos kertoo, mistä tuolta lähdestringistä löytyy tällainen tietty merkki. Ja tähän nyt löytyy sitten kohdasta 1, eli tuossa ei kohdasta 0, vaan kohdasta 1, eli tuo b on tuossa. Ja se tavallaan tuu nyt tuonne. Sitten meillä on string length, joka palauttaa stringin pituuden, eli tässä tapauksessa 6. Sitten meillä on kaksi stringiä, Thomas ja Lassi.
verrataan niitä string CMP:llä ja se palauttaa nolla, jos ne on yhtä pitkät, ja sitten miinus y, tai tota, miinusnumeron tai plussa numeron riippuen siitä, että missä se ero niissä nyt sitten on. Eli tämähän ei ole nolla, eli ne eivät ole samanlaiset stringit. Sitten meillä on vielä yksi stringi, eli name at example.com, ja string string palauttaa tästä saamastaan parametrista stringin tietystä merkistä eteenpäin, eli leikataan tuosta se ainoastaan se domain tuosta stringistä käyttöön, eli example.com, ja at-merkki tuli siihen mukaan. Taulukot. PHP:stä löytyy taulukot ihan samalla tavalla kuin muistakin ohjelmointikielistä, ja aika samanlaiset kuin JavaScriptissa, vähän kätevämmät kuin Pythonissa. Eli oletuksena taulukon alkio saa arvon 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mutta me voidaan sinne määrittää myös stringi, eli tällainen assosiaatiivinen array on ihan ok myös, ja niitä voi sekoittaa. Voidaan luoda array tavalla tai sitten pelkillä hakasulkeilla. Hakasulkeet on nykyään se standardimpi tapa, tuliko tuo muutos tai tuo suositus tuossa PHP 5.3 myötä vai missä, en nyt ihan muista. Niin tässä me luodaan taulukko nimeltä array tällä hakasulkusyntaksilla ja määritetään ensimmäiseksi alkioksi, eli ykkösalkio on, sisältää stringin A, alkio nimeltä data sisältää alkio B tai stringin B. Sitten tässä me yritetään laittaa alkioon 1.5 stringiä C. No, tämä ei tuota virhettä, mutta se overridaa tuon ykkösen, koska tuo 1.5, kun muutetaan intillä intiksi, niin se menee ykköseksi, menee tuon päälle, ja foo alkioon sitten sijoitellaan D. Eli täältä löytyy kolme alkiota, koska tuo menee tuon päälle. Arrayhin liittyviä funktioita, no näitäkin löytyy siis valtava kasa. In array, jotakin jossakin kertoo, että löytyykö tuo ensimmäinen parametri tuosta saadusta taulukosta. Array key exist kertoo, että löytyykö tämä ensimmäinen parametri tästä, ensimmäinen parametri avaimena tästä ensimmäisestä taulukosta. Eli ensimmäisessä tapauksessa metittiin sitä alkiota ja jälkimmäisessä metitään sitä avainta. Suffle sekoittaa parametrina saavan taulukon, sort lajittelee ja k-sort lajittelee sen avaimen mukaan. Huomattavasti enemmänkin vielä noita funktioita löytyy, kohta katsotaan sieltä PHP-netistä, että mitä kävelee vastaan. PHP:ssä on mahdollista määrittää vakioita, niin kuin muissakin kielissä, eli define löytyy, sillä voidaan määrittää jonkunnäköinen tunniste jollekin arvolla, puolet tyyppiä, boolean, string tai luku. Eli vakion nimessä ei tarvitse olla dollarimerkkiä, mutta niin kuin yleensä tapana, niin vakiot kirjoitetaan isolla. Eli tässä me määritetään color-vakio ja sillä annetaan arvoksi green. Eli sitten kun me printataan color, niin sieltä tulee arvona green. Jos ja kun tuossa jatkossa määritetään vakioita luokkien sisällä, niin silloin käytetään avainsanaa const. Löytyy kaikki perusoperaattorit, eli plus, miinus, kerto, jakojäännös, lisäys ja vähennys, ja merkkijonot liitetään yhteen pisteellä. Tämä on omasta mielestä todella kätevää, että me ei sotketa plussaa, koska plussa on yhteenlaskuun, mutta pisteellä me saadaan sitten liitettyä stringejä yhteen. Voidaan sijoittaa lisäten, sijoittaa vähentäen, kertoa, jakaa, jakojäännös tai sitten stringejä liittää yhteen. Löytyy loogiset ja tai, poissulkeva tai, eli ainoastaan jompi kumpi, ei kumpi. Molemmat eikä kumpikaan. Negaatio ja tai voidaan käyttää myös noita et-merkkejä ja pystyviivoja. Sitten on yhtä suuri niin, että varmistetaan, että se tyyppi on myös sama, eli ihan samalla tavalla toimii tämä kuin JavaScriptissa, eri suuri, suurempi kuin pienempi kuin suurempi, tai yhtä suuri kuin pienempi tai yhtä pieni kuin, eli näissä ei ole mitään uutta. Eli tämä koko häsmäkka on jotakuinkin sama kuin muissa ohjelmointikielissä, ainoastaan tuo stringien yhdistäminen pisteellä on sellainen, mikä tulee huomata, että se on PHP:lle tyypillinen. Omasta mielestäni tosiaan kätevä, koska sitä ei sitten sekoiteta noihin numeroilla laskemiseen. Sitten if-ehto, else if-ehto 2 ja else, eli tällainen ihan C-stä ja C++-stä vasta tuttu rakenne. While-ehto, aivan kuten muissakin kielissä, do while-ehto, aivan kuten muissakin kielissä. For-silmukka annetaan joku muuttuja alkuarvo ja muuttuja
kuinka kauan tehdään, ja sitten sitä muuttuja kasvatetaan, vähennetään tai jotain muuta tehdään sille ihan samalla tavalla kuin muissa kielissä. Sitten on forage, joka on PHP:lle tyypillinen, eli se on vähän erilainen kuin Pythonissa, JavaScriptissa, Javassa. Eli for eachille me annetaan jonkunnäköinen tietorakenne, eli siis käytännössä array. Sitten me voidaan siitä kysyä siitä jokainen alkio, jokaisen alkion avain ja arvo. Tätä avainta ei ole pakko kysyä, eli tämän avaimen ton merkin voi tuosta ottaa pois, eli me voidaan käyttää pelkkiä arvoja. Mutta jos me halutaan myös avain, niin sitten syntaksi on tällainen, ja tämä tulostaa nyt sieltä sitten kaikki alkiot läpeensä. Erittäin kätevä sekin, kun tietorakennetta selataan läpi. Break-käsky lopettaa sillä mukaan suorituksen ja continue-käskyllä siirrytään sillä mukaan seuraavalle kierrokselle. Sitten muita kirjastofunktioita. Isset kertoo, että onko joku muuttuja olemassa. Palauttaa true, jos se on, ja false, jos ei ole. Empty tarkistaa, onko muuttujen arvo tyhjä. Jos se on siis tyhjä, stringit nolla numerona tai nullin, niin silloin se on tyhjä. Tai falsekin on tyhjä. Silloin se palauttaa true, muussa tapauksessa palauttaa false. Get-type palauttaa merkkiön muuttujan tyypin. Ja sitten on tällaisia is jotakin funktioita, joilla voidaan kysyä, että onko jokin muuttuja. Integer, jossa kysytään is intillä, tai string, is string. Sitten se palauttaa true, jos muuttuja on merkkiön. Sitten on is array, is float, is object, is bool, is null, ja is resource. Voidaan kysyä siis, että onko se muuttuja jotakin tyyppiä. Vardump on sellainen metodi, jolla me pystytään dumppaamaan. Tämä on siis debug-tarkoitukseen vaan olemassa. Eli sillä meillä on vaikka luku muuttuja 24 vardump-lukuun, niin palauttaa, että se on inttiä ja sen arvo on 24. Lisää hyödyllisiä funktioita, ne voisi olla varmaan hyödyllisiä. Eli anset tuhoaa muuttujan tai taulukon alkion, sillä voi tuhota myös olion. Strip tags poistaa syötteestä kaikki HTML ja PHP-tagit. Tämä on tietysti tietoturvajuttu, jos vähän foliohattu kiristää, niin kannattaa heti tsekata nämä. NL2BR vaihtaa rivinvaihdot BR-tägeihin. Eli jos me luetaan tiedostosta tavaraa, tiedosto jokainen rivi loppuu rivinvaihtomerkki, jos me tulostetaan suoraan ruudulle, niin HTML:ssähän ne rivinvaihdot ei näy mitenkään, joten tällä funktiolla me saadaan jokainen rivinvaihto vaihdettua br-tagiin, jolloin se rivinvaihto näkyy myös selaimessa. HTML Special Jars koodaa erikoismerkit, niin kuin pienempi kuin ja suurempi kuin merkit. Tietysti löytyy matemaattisia funktioita, sinit, kosinit, INE, arkkus, tangentit, YMS. JSON encode ja JSON decode pystytään JSON-muotoa muuntamaan PHP:n olioksi tai taulukoksi. Ja siitä taas sitten myös takaisin JSONiksi. Eli katsotaan vähän, mitä tuolta PHP-netistä löytyy. Eli tässä on nyt nämä funktiokategoriat. Näitä on siis huomattavasti jokaisen kategorian alla kaiken näköisiä. Heti tästä teosta on tuo stringi. Ei nyt varmaan löydy ensimmäisellä yrittämällä, joten käytän hakua tuolta. Eli tässä on stringeihin liittyvät funktiot, eli niitä löytyy aika paljon. Tuosta voisi esimerkiksi katsoa trim, joka siis siivoaa whitespacet pois, eli sieltä lähtee välilyönnit, tabulaattorit, rivinvaihdot, tollaset pois. Eli se on usein aika kätevä, siivotaan kaikki turha pois stringistä, sekä alku- että loppupäästä. Sitten meillä on erikseen olemassa L-trim, joka strippaa vasemmalta puolelta, ja R-trim, joka ottaa sitten oikealta puolelta. Näitä nyt on vaikka muille jakaa näitä funktioita. Sitten on tiedostojen käsittely, eli tiedostosta lukeminenhan on naurettava helppoa. Siinä on file-funktio, joka lukee tiedoston sisällön ja palauttaa jokaisen rivin taulukon alkiona. Samalla tavalla me voidaan lukea joku muu kuin lokaalitiedosto. Me voidaan lukea vaikka meikäläisen
web-sivusto, ja sieltäkin tulee se HTML-koodi, tulee niin, että jokainen rivi tulee tuohon taulukkoon omana alkionaan. F-Openilla pystytään avaamaan tiedosto, jos me halutaan sinne vaikka kirjoittaa jotain, niin kirjoitusmoodissa iswritable kertoo, voiko tiedostoon kirjoittaa, eli onko meillä oikeuksia siihen tiedostoon kirjoitella. Onko levy täynnä, kertoo, onko se saattaa se sellaistakin kertoa. F-Write kirjoittaa tiedostoa, eli tuohon file pointeriin, mikä me on tuossa alussa avattu, niin sinne voidaan kirjoittaa stringi. Foobar ja F-Close sulkee tiedoston. Jos me halutaan luoda oma funktio, niin tietysti niitähän pystytään luomaan. Se on ihan samanlaista kuin kaikissa muissakin ohjelmointikielissä, paitsi että PHP:ssä funktio alkaa vain sanoa function. Sitten tulee funktion nimi, argumentit ja funktion sisältö, ja returnilla pystytään jotain palauttaa. Täällä ei ole mitään tietotyyppejä, ei tarvitse määrittää. PHP on löyhästi tyypitetty kieli, kuten JavaScript-kieli. Nämä on, ne voi olla stringejä, ne voi olla integerejä, ne voi olla mitä vaan. Sitten PHP:stä löytyy vielä tällaisen muutama superglobaali muuttuja, eli ne on taulukoita tyypiltään, ja niissä on tällaisia kaikenlaisia hyödyllisiä tietoja, eli dollari server sisältää palvelimen HTTP-kutsun tiedot, dollari get, getillä lähetetty data, postilla lähetetty data, kuukiessa on selaimet, en sisältää ympäristömuuttujen arvot, sessionissa on istuntojen tietoja, eli tämä on erittäin tärkeä silloin, kun halutaan tietää, että se sama käyttäjä pörrää siellä koko ajan siellä sivustolla, vaikka joku tiedosto vaihtuu, mutta se sama käyttäjä pörrää. Files, jos me uploadataan jotain tiedostoa, niin löytyy tuolta ne tiedostot, ja globals sisältää tämän kaiken. Katsotaanpa mitä aloitetaan nyt sillä ihan, että käytetään tuollaista printr-funktiota ja tulostetaan toi globals ulos. Katsotaan toimisiko se. Typoilenko nyt sitten omiani vai enkä typoile? No kokeillaan turostaa env. Se on näköjään taulukko, no kyllä mä sen tiedän, että se on taulukko. Siellä ei nyt sitten ilmeisesti ollut mitään vai? Server. No niin, no sieltä löytyi tavaraa. Eli tulostettiin toi server-taulukko, siis tuo printr tulostaa sen rekursiivisesti niin kuin sen koko taulukon sisällön ulos. Tämähän nyt kun se tähän sivulle tulee, niin se on vähän ruman näköinen. Katsotaan sen sivun lähdekoodia, niin täällähän se on sitten tietysti rivittynyt vähän fiksummin. Eli mitäs meiltä sieltä löytyy? No meiltä löytyy, että me ollaan tollaisessa osoitteessa, tollaisella selaimella, eli Firefox 41 näyttäisi olevan alla. Englannin kieli. Serveri on näköjään Apache. JNE, JNE. Eli tämmöistä tietoa pystytään kysymään. Tosiaan tuo oli tuo printr, sitten on myös se var-dumppi, joka antaa sen suurin piirtein sen saman asian ulos. Mutta nyt meillä on täällä eli se on array, jossa on 31 itemia. Ja sitten siellä on niin kuin esimerkiksi tuossa on stringi 9 merkkiä, stringi 21 merkkiä, jne, jne. Semmottinen. Viimeinen oli tuolla oli integer, request time. Mutta eipä mennyt täällä. Nämä on siis lähinnä debukkaamista varten. Jos me haluttaisiin tähän nyt rivinvaihto tähän meidän tekstiin, niin tuolla keno-l me saadaan rivinvaihto. Hello Erno. Nyt jos me katsotaan lähdekoodia, nyt ne on kahdella rivillä. Siellä on keno-l tehty rivinvaihto, mutta se ei näy. Mutta meillähän oli se newline br-metodi, jota pystyttiin käyttämään. Nyt sinne tulee rivinvaihto. Sitten
sitten tota... No, kehitellään tässä nyt jotain fiksua. Tämähän ei nyt siis ollut kovin fiksua, eli otetaan tää tästä. Tai me siis jätetään se vielä siihen. Mut nythän siis tää sivuhan ei ole mitään validia HTML-koodia, eli tässä on vain yksi P-elementti, täältä puuttuu kaikki ihan kokonaan. Eli kehitetään tälle jotain fiksua, eli täällähän meillä on ne kaikki ok. Luodaan tänne uusi tiedosto nimeltä utils, sitten php. Ihan se kaivoi jostain pakapäistä sen tiedoston, en halunnut sitä. Se mitä me sinne nyt siis halutaan rakentaa on tämän sivustorakenteen siirtäminen tähän silleen fiksusti. Eli määritetään tota function site header. Sitten määritetään tota toinen funktio site footer ja vielä kolmas funktio tuohon väliin, eli tota site navigation. Ja täällähän meillä on nyt kaikki tieto, mitä me haluttiin sinne. Tuonne tota headeriin. Laitetaan se tänne. Tämähän on tosiaan siis PHP-koodi, eli alkuun laitetaan nyt PHP. Loppuun laitetaan tuo täki. Mutta tämähän ei ole PHP-koodia, eli tässä vaiheessa me lopetetaan PHP ja tuossa vaiheessa taas aloitetaan. Eli tämä PHP tosiaan mahdollistaa sen, että me sotketaan tätä HTML ja PHP-koodia. Tämä on ihan silleen ok. Eli tuossa nyt tämä on nyt tämä headeri. Sitten me halutaan sinne se navigaatio, joka on tossa. Tänne sama juttu, eli tuohon päättyy PHP-koodi ja tosta se taas alkaa. Sitten vielä otetaan sieltä se footer, eli tuo alue. Lätkästään se tänne. Ja ihan samat kuviot, eli tuossa alkaa PHP. Ja tuossa loppuu. Nyt me voidaan sitten tässä meidän tiedostossa, missä nyt ei oikeastaan mitään, niin require once ja utils.php on se, mikä me otetaan mukaan. Eli me saadaan nyt nämä funktiot ja tuohon laitetaan site header. Tähän laitetaan site footer ja tuohon laitetaan site navigation. Katsotaan mitä tapahtuu. No niin, nyt sieltä tuli meidän tavarat ruudulle. Niin kuin huomataan, ihan täydellisesti ei tullut, eli copypastataan täältä vielä pikkas lisää tekstiä, eli tossa meillä oli headeriin, voitaisiin lisätä vielä vaikka nuo rivit. Katsotaanpas tuohon kohtaan. Eli siellä nyt sitten kaksi diviä alkaa. No nehän me nyt unohtukin tuolla, nehän jo suljetaankin, joten tota, nythän se on ok. Nyt siellä lukee se meidän Hello Verno. Eli nyt tämän sivuston itse se sisältö meillä on tässä ja nämä tällaiset apuhäsmäkät, niin kuin headerit ja navigationit on nyt siirretty sitten erillisille funktioille, joten ne ei ole nyt häiritsemässä. Ja sitten jos me luodaan toinen sivusto tai toinen sivu, niin me voidaan samalla tavalla kutsua noita funktioita, jonka jälkeen me saadaan nopeasti siihen sivulle se haluttu ulkoasu, eikä meidän tarvi copypasteta koko tätä häsmäkkätekstiä. Kätevää. Tätä varten siis serveripuolella tehdään ohjelmointia. No tehdään nyt sitten jotain fiksua, eli testataan lisää tätä PHP, että miten sillä saadaan asioita toimimaan. Eli
tehdään tähän formi tähän näin, tähän meidän sivulle. Eli form tehtiin näin ja se loppu näin. Ja tehdään tähän vaan pelkkä nimikenttä, eli input type text name. Name, eli siihen kysytään käyttäjältä siis nimeä. Sitten me tarvitaan tietysti se input type on submit, eli saadaan se lähetettyä se tieto eteenpäin. Katsotaan, mitä tuli. Nyt meillä on täällä nämä meidän hienot CSS:t, jQuery:t, joita me voitaisiin nyt ottaa itse asiassa pois, eli täällä tuota meillä oli se meidän jQuery. Otetaan, kommentoidaan sitä täältä nyt veke. Noin, nyt se ei ole käytössä, katsotaan. Joo, nyt näin kasva. Nyt meillä on täällä tämä submit query-nappula, johon me ensinnäkin halutaan hienompi arvo, eli tuota, value on lähetä. Noin, ja nyt tähän me voidaan syöttää, että Erno. Ja nyt mitään edelleenkään tapahdu, koska meillä ei ole tänne laitettu mitään actionia. Eli minne me halutaan tämä data välittää? Halutaan välittää se handler.phplle. Ja valitaan metodiksi get. Eli nyt sitten tämä menee sinne handler.php, jota meillä ei vielä olemassa. Luodaan se. Noin. Ei ole mitään typoja vissiinkään, joo. Kopioidaan tästä tämä koodi tähän meidän handler.php:hen. Eli tuo formi nyt tästä pois. Ja nimi ei olekaan Erno, vaan tota, nimi on nyt se, mitä sieltä formilta tulee. Eli se meni, nyt kun me valittiin täällä metodiksi get, niin silloin se löytyy sieltä täältä tota, get superglobaalista muuttujasta. Eli katsotaan sieltä, ja me annettiin sille nimeksi name, joten se pitäisi olla täällä name-kohdassa. Nyt tuo rivinvaihto heitetään tuosta pois, eikä me myöskään käytetä tuota. PHP:ssähän siis tällaiset normaali tekstintulostuksia on sekä komento echo että print. Ne on lähes samoja, eli käytännössä ihan samoja juttuja. Itse tykkään enemmän tuosta print-sanasta, ei se ole vaan mun fetissi, mutta tuota antaa nyt olla se. Eli nyt me välistettiin sinne termi, mutta meillä ei ollut siellä mitään, eli jos me nyt annetaan tänne, että Matti, niin tämä kertoo, että hello Matti. Matti on nyt tuolla siis annettu toiselle sivulle tietona. Aika pienellä tuli, vaihdetaan tuohon H1, niin tulee vähän isommalla. Nythän me pystytään suoraan tänne urliin muokkaamaan tätä, että se voi olla vaikka kauko. Se tulee nyt sitten tuohon noin. Täällä ei meillä nyt linkkiä ollenkaan sinne etusivulle, joten parsitaanpas tuota meidän navigaatiofunktiota sen verran, että otetaan tuosta yksi tuohon ja laitetaan siitä, että etusivu. Ja silloinhan kohteena on index.php. Oho, nyt me päästään tästä tähän etusivulle syöttämään, että Pentti. Lähetetään, se meni perille. Lassi. No, sekin meni perille. Jeps. Entäpäs jos me haluttaisikin käyttää siihen tota, sitä post-metodia. Mennään nyt tänne etusivulle, annetaan sinne taas Pentti. Nyt ei tullutkaan mitään näkyviä, koska se ei ollut siellä gettinä. Sitä ei näy tuolla urlissa enää. Eli täällä handlerissa pitää nyt vaihtaa sitten tuohon getin tilalle post.
Noin, nyt siihen tuli se Pentti tilalle. No, muokataan tuota sivua vielä vähän, eli nyt siinä on meidän name, lisätään siihen tuota input-type password. Ja sen nimeksi annetaan password. Nyt meillä on täällä siis nimi ja salasana. En halua, että tallentaa, se kertoo sen nimen tuossa. Muokataan tätä tota meidän lausahdusta sillä tavalla, että otetaan toi password. Password juolta tarkis ja tarkistetaan, että mitä siellä on. Jos se vastaa sana, niin siinä tapauksessa vasta sitten printataan tuo teksti. Nyt ei tulostu yhtään mitään, koska se salasana on väärin. Nyt laitetaan sitten sinne Lassi ja salasana. Nyt sinne tulostu Lassi. Jos me laitetaan sinne sitten Erno ja jotain sontaa tuohon salasanaksi, niin ei tulostu sitä Ernoa. Näin ikkästä. Toisaalta tosiaan me käytettiin nyt sitä postia, me voidaan käyttää gettiä. Tässä nyt ymmärrän, jos jollain alkaa niinku foliohatun kietominen käynti, eli nyt me annetaan käyttäjänimi ja salasana. Nyt ne lukee täällä meidän urlissa. Nyt ollaan niin tietoturvan vaarallisella alueella, että ei ole totta. Tällaistähän ei siis ikinä saa tehdä. Sen takia just tein sen. Palataanpas tosta. Noin ja noin ikkästään. Mitäpä sitten. No nyt meillä oli tollanen yksinkertainen salasana kikkailu tässä. Näin. Eli tällaista on PHP yksinkertaisimmillaan. Mulla tuli nyt joku juttu mieleen, mikä piti tähän vielä laittamani, mutta just nyt en muista, mutta nytpä muistinkin. Eli siis, mitenkäs mä tuon nyt sitten. Katsotaanpa. Eli nyt siis mä voin syöttää tähän ihan mitä tahansa. Mä voin syöttää tähän, että esimerkiksi kautta H1. Hahaa. Saitti murtuu ja nyt laitan salasana. Meniköhän se nyt oikein? Vaikea salasana. No ei se nyt tietenkään mennyt oikein. Kautta H1. Hahaa. Salasana. No niin, eli mä syötin tuohon käyttäjän nimeksi HTML-koodia, jotenka tämäkin nyt sitten, kun se printtaa sen mun nimen tuossa noin, niin se lopettaakin tuon H1-tagin, ja sitten tuli se muu teksti, ja sitten tämä mun tuolla koodissa oleva H1-tagi loppuu sitten uudestaan, eli tämä ei ole enää standardia tai validia HTML:ää, koska tuohon väliin tuli nyt toi H1 lopetus ja tuolla se on uudestaan, mutta tässä oli selkeä siis tietoturvaongelma, eli käyttäjä pystyi syöttämään ihan mitä halusi tuonne niin kuin sotkemaan, mutta sitä vartenhan meillä oli täällä kalvoilla mainittu näitä muutamia tietoturvallisia juttuja, eli tuollainen strip tags voisi olla ihan varten otettava tähän näin. No salasanaa me ei nyt tulossa tätä ruudulle, niin ei siitä nyt stripata täkejä pois. Eli nyt jos me refressataan tämä sivu, niin nyt se nimi tuleekin tuohon oikein, eli sieltä on hävinnyssä se täki pois. Vähän tietoturvallisempi, kaukanahan tässä vielä oikeasta tietoturvallisesta ollaan, mutta siihen palataan sitten myöhemmin.
Mutta tämä ehkäpä riittää nyt alkuun, eli mitä on PHP, niin se on tällaista. Nyt me saatiin aika simppelit sivut aikaiseksi, heitettiin tämä sivuston muotoilu tänne erillisiin funktioihin, mitä me voidaan nyt sitten kutsua kahdessa eri tiedostossa. Me saadaan tuonne tuo siteheader, navigation ja footer sitten kohilleen. Jeps, olkoon tämä nyt tässä PHPn introna.